Ja tervetuloa tänne aloittamaan kisasuoritus. Liike alkaa tästä ja tehdään tuonne suuntaan. Liikkeenä on seuraaminen. Ohjaaja valmis. Liikkeelle mars. Käännös oikeaan mars. Täyskäännös seis. Liikkeelle mars. Käännös vasempaan mars. Käännös vasempaan mars. Liike seis. Kaksi askelta vasemmalle mars. Liikkeelle mars. Täyskäännös. Juoksuun mars mars. Normaali käyntiä mars. Täyskäännös. Hidasta käyntiä mars. Normaali käyntiä mars. Käännös oikeaan mars. Liike seis. Kolme askelta peruutusta mars. Liikkeelle mars. Käännös oikeaan mars. Käännös oikeaan mars. Täyskäännös seis. Liikkeelle mars. Liike seis. Kiitos. Joo, hyvä. Alkuun toi ruutu häiriksi. Joo, sitä pitää harjoitella, mutta sit sä kyllä paransit. Sitten jatketaan istumisella. Liike alkaa siitä kohdasta ja tuonne alamäkeen. Ei vittu! No. Ei kun ei mitään. Kiitos. Kiitos. Tää on käynnissä, mä katsoin, että ei oo. Sitä musiikkia tällä. Hyvä. Ohjaaja valmis. Liikkeelle mars. Käsky. Matka riittää. Palataan koiran taakse. Palaa koiran viereen. Kiitos. No joo, hyvin. Yes. Okay. Sitten tehdään luoksetulo. Ohjaaja valmis. Käsky. Jätä koira. Jätä koira. Matka riittää. Käsky. Mami. Mami.
käsky. Tehdään seuraavaksi ruutu. Liike alkaa sieltä Tötteröltä. Ohjaaja valmis. Käsky. Kohti koiraa. Käännös oikealle, mars. Kohti lähtöpistettä, mars. Käsky. Liike seis. Kiitos. Joo.